Tää on vaan ihan yes! tylsä. More forget! Wuhu! Niinpä vittu. No niinpä tietenkin. Sä nyt taas arvat. Totta. Kyllä! Haistakaa paska. Ei oo ees HC, vittu mikä noob. Miks sä toi upittu vielä? Niin. Voi vittu mikä slack. No voi vittu mikä paska. Ei vittu, niin. Enty hävettä, nyt hävettä. Niin hävettä. Eiks ketä halua miakkaa? Paha henki, et halua.